morjesta ja perjantai on perjantaipäivänä, kello on 5 alkuiltaa ja lähtiin Keravalta ajelemaan Turkuun päin. Aika hieno päivä tulossa tai ilta ja vielä huomenenkin päivä. Kaveri, joka istuu vieressä, on Marko myös, eli tehdään Markostakin vähän tässä samalla juttuja esittelyä. Eli Marko on vähän niin kuin tallipäällikkö ja kameramies, eli editoija. Eli lähes kaikki videot, mitä olette katsonut, semmosia editoituja versioita ja kisavideoita ja näitä Italian videoita, niin ne on Markon tekemiä tai editoimia ja leikkaamia ja laitettu siihen katselumuotoon. Osa on mun kuvaamia ja Markon kuvaamia suurin osa, eli Marko vastaa niistä viimeisen päälle. Ja Marko on prätkä ja automiehiä, henkeä ja vereä, ja sulla on ollut, mikä prätkä sulla oli? No mullakin on semmonen vähän laitettu Veyroni, ja sekin on nyt vähän samalla kuin tää Porschekin, niin sehän nyt on sit kans pajalla, ja se on 3 kuukautta venattu osia, ja joku vitu ohjaustankohan sinne nyt sit oli sitten otettiin pisimpään. Vähän sama kohtalo. No joo, ja sitten nyt vieläkin se piti olla valmis eilen. Sitten kun sen laittaa viestiä, niin sitten vastauksena tuleekin se, että joo, että tässä on vähän tilattu lisää osia ja tässä on vähän nyt soviteltu sitä ja tämä osa ei käy ja toi osa ei käy, niin kyllä se nyt varmaan ennen ensilumia sitten tulee sekin. Eli ollaan vähän samassa kusessa tai samassa veneessä. Eli nyt ajetaan Turkuun, lähdetään sieltä iltalaivalla Tukholmaan. Porsche on niin kuin 9% valmis. Eli virittäjä on sillä ajellut viimeiset 2 yötä suunnilleen 1500 kilsaa sisäänajoon. Laittoi just viestiä, että tuli aamu 5 himaa ja ajeli koko yön. Eli aika raskasta hommaa sekin ajella ympäri Tukholmaa sisäänajoon rauhassa ja tietenkin hänelle tuttuja maisemia. Meille se olisi ehkä kivempaa. Mä sanoin, että me voidaan tulla ajamaan, jos yllästyttää, niin ei se käynyt hänelle. Hän ei luottanut. Ei varmaan uskonut, että maltti riittää ajaa nätisti sillä. Ja nyt sitten siinä haetaan tämä perussetappia ja pienellä paineella ja sitten normipensalla. Joo, nyt se tulee normipensalla. Laittoi just viestiä, että ahtopaineet on 1 baaria, mikä on vakio Porschen. Ja semmoinen 600 heppaa tällä hetkellä saa sitten ulos, eli ei rikota sitä heti. Ja alusta ei toimi kunnolla, eli se alusta, mikä laitettiin viime syksynä, jos seurasitte sitä, niin siellä on vähän semmoisia ongelmia, että kontaktorit pätkii siellä liittimet, eli auto luulee, että alusta ei ole nyt toiminnassa, niin se ei anna laittaa sitä sportille eikä sporttibussalle. Ja siinäkin oikeastaan syy on se, että kun Porschessa on sähköinen alusta ja siellä on säätyy itse sitten sähköisesti, se on vaan ajat ohjelmaa siinä ja nyt sitten taas kun on vaihdettu iskarit, jouset sun muuten, vaikka siellä onkin nyt sähköistä säätöä, niin se on vähän erilainen kuin se vakio, niin se luulee, että siellä ei nyt kaikki kunnossa ja myös sitten vähän sitä jotain herjailee. Kyllä herjaa ja nyt virittäjä lähtee itse Nürburgringille sunnuntaina ajamaan, eli auto olisi seisonut siellä viikon sitten turhaan, niin päätettiin tehdä tämmönen, että haetaan se tänne ja korjataan itse se alusta. Tai viedään se tuohon Lahteen, missä tehtiinkin, niin he saa korjattua nämä liittimet sieltä ja pitäisi saada sitä myötä kuntoonsa. Ja me keretään tässä viikon aikana säätää sitä oikeisiin asetuksiin. Ja sitten viedään se varmaan viikon 2 päästä takaisin, jolloin saadaan se sitten tehtyä kaikki viimeiset säädöt ja viimeiset viritykset siihen koneeseen. Eli sitten saisi sieltä täydet tehokkuus. Eli kyllä se niin kuin melkein valmis on, mutta ei kuitenkaan ihan valmis. Eli mihinkään kisoihin ei pysty vielä lähteä eikä ajaa täysin, mutta tälleen aika kiva nähdä auto 8 kuukauden jälkeen. Vietiin viime joulukuussa sitä Ruotsiin, niin kohta ei enää muista, mikä näköinen se on edes. Ja sitten ylipäätään, miltä se tuntuu istua siinä ja ajaa, niin nyt se ei enää olekaan sitä lähdetään suoraan säätää ja ajaa täysin, vaan nyt pitää taas muistaa, että vähän miten sitä pitäisi ajaa ja miten sitä kuuluu ajaa ja miten se käyttäytyy. Joutuu totuttautumaan kaikkien asiaan uudestaan. Eli tämmöistä hommaa. Pannaan tästä matkan varret video ja varmaan video, kun päästään sinne perillekin ja saadaan auto tuohon alla ja eteen, niin päästään katsomaan miten se toimii. Niin kannattaa vaan seurata ja olla kuulolla, niin näkee vähän nyt vihdoinkin sitten ihan live Porsche juttuukin ja ettei aina vaan kaikkialta muualta ja enää ei olla vaan katselemassa kun muuta ajaa vaan.